Tampereella kun ollaan, niin siellähän on Tampereen yliopisto. UTA on siis tossa ja tonne päin kun kävelee, niin siellä on piraattipuolueen kokous. Tämähän on oikein mukava paikka tää Tampere. Mulla on ollut tapana aina välillä niin vetää tällaista pientä niin kuin palopuetta sparrauspuhetta alkuun ja en tietenkään nyt vedä tälläkään kertaa. Mä otan teemaksi tämän, kun oli puheena viimeisen viikon aikana tämä, mitä Pekka Sauri totesi, että politiikka on hirveän masentavaa ja poliitikot puhuu vaan tuomiopäivää ja kaameita ja epätietoisuutta. No, piraateillahan on ollut tällainen lähtökohta, että koitetaan olla ajan hengessä mukana. Niin mä näkisin, että tässä olisi mitä mainion tilaisuus olla nyt hyvin positiivisia piraatteja. Ja ottaa tästä ihan teemaa vaikka useampiinkin blogeihin ja tällaisia, koska meillähän on hyvää kerrottavaa. Me voidaan kertoa, miten vaikka terveydenhuollon ongelmia ratkaistaan ja miten epätasa-arvoisuutta vähennetään ja tämän tyyppisiä asioita yhteiskunnassa. Mutta ehkä vielä tärkeimpänä kuin mitään yksittäistä asiaa, niin otetaan sellainen asenne. Meidän koko teema, ydinfilosofia lähtee siitä, että muun muassa tietotekniikan avulla asiat on 5 vuoden päästä paremmin, 10 vuoden päästä vielä paremmin. Sanotaan tätä. Ollaan me nyt sitten niitä poikkeavia ihmisiä, jotka uskoo siihen, että pystytään tekemään sitä huomistakin päivää. Tällaisilla mietteillä minun puolesta ja nyt päästään asiaan. Jes, ollaan muuten Aaron kanssa taas juttelemaan näitä Fritzamin videoita. Terve, terve. Ja nyt ollaan täällä Tampereen Nekalassa ja oli piraattipuolueen kokous. Oli niinku syyskokous. Kyllä. Jes. Ja piraattipuolue kertoo, että nyt muutetaan vähän puolueohjelmaa. Mitä on sellaisia konkreettisia pointteja, mitä muutettiin? No nyt tuossa ylipäänsä vaalikampanjan aikana tuli vähän sellaista viestiä, että toivottiin puolueohjelman muuttamista jossain määrin vähän niin kuin laajempaa näkökulmaa, vähän semmoista laajempaa näkökulmaa erilaisiin niin kuin yhteiskuntaan kokonaisuutena vähän monipuolisemmin. Ja sitten me toteutettiin semmoinen kysely, mihin vastasi yli 1000 ihmistä, jotka oli jäseniä ja muita puolueista kiinnostuneita. Ja siellä tuli myöskin sellainen vahva tuki sille, että jonkinlaista uudistusta kaivataan. Ja me ollaan nyt ottamassa vähän lisää asioita, oikeusturvaa, vähän tarkempia kantoja hallinnon avoimuuteen, demokratian kehittämiseen. Sitten me ollaan myös ottamassa mukaan perustulo, joka oli sellainen, mikä oli eduskuntavaalialla ehdokkaiden keskuudessa aika suosittu juttu. Ja sillä pyritään niin kuin vähentämään byrokratiaa ja lisäämään tätä niin kuin ihmisten valtaa vaikuttamia asioihinsa ja purkaa tällaisen nykyisen sosiaaliturvan ongelmia. No, vaikka nämä uudet jutut tulee niin kuin perustulo, sehän on vähän sosiaalipolitiikkaa. Kyllä. Ja piraattipuolue on perinteisesti ollut tekijänoikeuksiin, sananvapauteen, yksilön oikeuksiin keskittyvä verkkopuolue. Ne säilyy varmasti siellä takana. Ne säilyy kyllä siellä ehdottomasti niin kuin keskeisinä juttuna. Ja nämäkin oikeastaan nämä uudet jutut, mitä on tullut, niin ne on sellaisia, mitkä liittyy tähän vähän niin kuin samanlaiseen filosofiaan, että halutaan vähentää byrokratiaa, halutaan vähentää tällaista hallinnon väärinkäyttöä, vallan väärinkäyttöä, halutaan lisää avoimuutta ja halutaan tämmöistä vähän vapaampaa meininkiä ja vipoja vähän löysemmälle ja ne liittyy tämmöiseen. Tuliko se inputteja esimerkiksi sitten niin kuin Saksasta? Berliinissä piraattipuolue menestyi todella hyvin. Kyllä, eli Berliinin osavaltiovaaleissahan piraattipuolue sai Saksassa siis niin noin 8% äänistä reippaasti paikkoja. Heillä oli tämmöinen vähän laajempi, vähän monipuolisempi agenda. Ja se kyllä, ja Saksan piraattipuolella on aiemminkin ollut tämmöinen esimerkiksi koulutus- ja ympäristöpolitiikkaan liittyviä juttuja. Ja mekin otettiin nyt niin kuin vähän koulutuspolitiikkaan liittyviä juttuja ja siitä, miten koulutuspolitiikka tietoyhteiskunnassa voisi toimia. Ja tosiaan tämä Saksan piraattimenestys, nythän siellä on myös valtakunnallinen kannatus näyttänyt 8%, ja se kyllä kanssa rohkaisi tähän. Toinen on sitten se, että Suomessa on tulossa kunnallisvaalit seuraavana, ja se on taas semmoinen, mihin tarvii ottaa ehkä vähän laajempia näkemyksiä, kun nämä meidän aiemmat agendat on ollut semmoisia, mitkä on enemmän tuolla
valtakunnan ja EU-tasolla. Tosin kyllä sitten tämmöisistä laajoista tietoyhteiskuntakysymyksistä, niin kyllä niissä kunnallispolitiikassakin on paljon tekemistä, aina. Että ei sikäli. Siellähän päätetään monista asioista niin kuin koulutuksessa, kyllä, kuntatasolla, kyllä. Onko se avoin, ei. Käytetäänkö avointa koodia vai ei kunnan koulussa, ne on, joihin piraattipuolueella on ollut perinteisesti aina hyvin vahva kanta. Kyllä, kyllä. Aivan, eli Saksan mallin niin kuin innostamana ja kannustamana mennään eteenpäin. No sen kannustamana ja sitten tosiaan tärkeä oli tämä meidän toteuttama kysely, missä laajasti kannattaa, että kun sieltä ihan tuli yli tuhat vastausta, aivan. Että siinä on kyllä tosiaan omalta niin kuin jäsenistöltä ja tukijoilta niin otettu nyt, paljon kantaa. Nyt on joulukuu ja jos katsotaan tuota mennyttä vuotta taaksepäin, siellä oli eduskuntavaalit, mikä oli hyvä juttu, piraattipullossa oli 16 000 ääntä ja sehän on uudelle tulokkaalle paljon. Nousimme tosiaan ensimmäisessä vaalissa me suurimmaksi eduskunnan ulkopuoliseksi puolueeksi ja se oli kyllä hyvä saavutus, että totta kai niin kuin aina tavoitteena on saada paikkoja, sikäli ei onnistuttu vielä, mutta tosiaan kuitenkin ekoksi vaaleiksi ihan hyvin meni ja meillä on erittäin hyvät mahikset kunnallisvaaleissa päästä läpi monissa kunnissa kunnanvaltuustoihin. Ei paljonkaan tarvitse kannatus nousta monissa kunnissa, että sitten tulee paikka. Joo. Ja se on kyllä täysin tehtävissä ja siitä se nousu sitten lähtee. Joo. Fritzan TV:ssä on yksi video, jo hassun hauska video, jos siitä vaalivalvojaista kannattaa katsoa. Siinä puhutaan kahden edustajan ehdokkaan kanssa, että miten vaalit meni. Ja mitä muuta tässä on sitten ollut? Sieltä on tullut nettisensuuri juttuja nyt joulukuussakin ollaan. Joo, nyt nämä tai itselleen nehän tuli niin kuin marraskuun puolella. Joo, viihdeteollisuus on nyt lähdössä vihdoinkin itsensä kokoisten kohteiden kimppuun, eikä pelkästään ole kiusaamassa pieniä yksityishenkilöitä, että hän yrittävä nyt saada teleyritykset pakottaa sensuroimaan pääsyn Pirate Bayhin ja tällaisiin nettipalveluihin. Ja tämä on semmoinen asia, jossa me tullaan ottamaan vahvasti kantaa sitä vastaan. Ja tämä on ehkä myöskin semmoinen ensimmäinen asiakokonaisuus, missä meillä on nyt tukena niin kuin vahva liike-elämän toiminta-ala. Että kyllähän teleyritykset myöskin vastustaa tätä. Että eli Elisa on viety jo oikeuteen ja siitä on tullut päätöksiä. Nyt tuli DNAlle ja Soneralle ja katsotaan, miten siellä homma jatkuu ja piraattipuolue seuraa sitten tätä. Kyllä. Ja toinen, mikä tässä on ollut, niin oltiin esimerkiksi tekijänoikeusfoorumissa tuossa, missä uusia tekijänoikeuslakeja. Ja sieltäkin on vähän mietitty, että mitä sieltä on tulossa. Ja sieltä on tulossa taas mahdollisesti tällaista tiukempaa sensuurilakia, että voitaisiin pysyvästi laittaa näitä nettisivustoja sensuurin alle, kun tämä tämänhetkinen käytäntöhän on vaan semmoinen väliaikainen toimenpide. Aivan. Mutta ne haluaisivat saada sen pysyväksi. Ja sitäkin me vastustetaan, siinäkin meillä on nyt teleyritykset kyllä tukenaan. Aivan. Ja sitten toi hyvitysmaksu. Kaikki ovat varmaan, jotka seuraa nettiasioita tai tekijänoikeuksia, niin Arhinmäkihän niin kuin kertoi, että nyt sitten siirretään niin kuin kulttuurin tekijöille niin kuin pätäkkää, että tietyllä metodeilla, jotka vähän niin kuin on piraattipuolueessa kyseenalaista. Niin, jos siis piraattipuolue suhtautuu aika. Tai haluaisin lopettaa tällaiset hyvitysmaksut, että se on aika pienestä summasta, ja jos tämmöinen tämän kokoinen tuki halutaan jakaa suomalaisille tekijöille, niin se onnistuu valtion budjetissa tähän muutenkin, eikä tarvitse laittaa tällaista könttäsummamaksua johonkin tallennusvälineisiin, joka vaan ajaa ihmiset ostamaan ulkomaisista verkkokaupoista, että se on aika niin kuin älytön. Ja nyt tässähän on valmisteilla kyllä semmoinen vähän isompikin hyvitysmaksu-uudistus, että mietitään sitä, että tuolla ministeriötasolla, että miten sitä tullaan jatkossa tekemään, niin yksi mahdollisuus kyllä on se, että se laitetaan vaikka jonnekin valtion budjettiin tähänkin muun rahastoon, että nykymuotoisista maksusta luovutaan, mutta niin kauan kuin tämä nykyinen järjestelmä on voimassa, niin sitä pyritään niin kuin vaan edelleenkin lisäämään niiden laitteiden määrää, mitä siihen pitäisi tulla, että niin kuin, ja sitä politiikkaa myös Arhinmäki on nyt jatkanut, että vaikka hän sinne suhtautuukin avoimesti erilaisiin uudistusvaihtoehtoihin, niin kauan kuin uudistusta ei ole, niin vanha mielinkin jatkuu. Sitä kovempana. Eli tässä on piraattipuolueen kuulumiset. Ja se, mikä mulla niin kun sattuu aina silmään piraattipuolueen kokouksissa tähän lopuksi, niin on se, että toi verkko-osallistuminen. Eikö piraattipuolue ollut siinä ihan uran uurtaja? No kyllä sillä tavalla, että nykyään on mahdollista pitää kokouksia sillä tavalla, että niihin on etäosallistumismahdollisuus. Eikö se lakimuutos? Joo, lakimuutos tuli tuossa aika hiljattain ja me oltiin siinä lakimuutoksen valmistelussa mukana, meidän asiantuntemusta käytettiin, me lausuttiin ihan pyynnöstä ministeriölle näistä asioista ja myöskin meidän puheenjohtaja Pasi Palmulehtoa haastateltiin tämmöiseen
verkkovaikuttamisselvitykseen ja tämän tyyppistä, ja ollaan siinä oltu tiiviisti mukana, ja myöskin todennäköisesti ensimmäistä, joka saatettiin käyttöön tämä etäosallistuminen kokouksissa, ja se on vielä tänäänkin hyvin onnistunut. Joo, tuossa just seuraavimme, että Etheripadi on ihan tämmöiselle suomalaiselle corporate lifelle tai elämälle yritykselle, se on helkkarin hyvä, se on yhdistyksille helkkarin hyvä väline, että voidaan kirjoittaa dokumenttia saman ajan kuin tehdään, niin se kokouksesta tulee paljon jouhevampia, sillä saavutetaan sitten lisäarvoa. Kyllä. Kyllä. No. Hieno juttu. No oli taas syyskokous ja tehdään sitten aina näistä lisää. Joo, nähdään jatkossakin. Nähdään jatkossakin.